Minkälaiset fiilikset sulle jäi tästä päivän kilpailusta? No vähän jäi tuota semmonen paha maku suuhun, että No tietenkin on lyhyt rata, niin ehkä se tuntuu sille, että jää paukkuja. Mutta tosi paljon harmittaa, että en nyt selviytynyt tuossa kahden joukkoon, koska oli niinku fyysisesti semmoinen olo, että olisi ollut osun mahdollista. Ja siinä kaveri tunki tuolla sisäänmutkaan tasatyöntämällä mun suksien päälle, niin ei siinä ole paljon tehtävissä enää lopuksi, kun oot viidentenä. Ei täällä ole hirveästi sieltä tultu jatkoa. Oliko sulla erityistä taktiikkaa tähän kilpailuun? Oli silleen, että tuossa niinku, missä nyt teinkin tuolla ihan hyvän nousun kolmanneksi, niin siinä oli tarkoitus olla aktiivinen ja tehdä paljon töitä tässä sitten stadion alueella, mutta ei siinä voinut oikein mitään. No miltä susta tuntuu kilpailla juuri täällä Lahdessa? No mä tykkään todella paljon kilpailla täällä, tää on mahtavaa, koska täällä on kuitenkin niinku suomalaisessa mittakaavassa aina ihan mukavasti väkeä katsomassa ja todella hyvin tulee kannustusta, että niinku siitä kyllä iso kiitos tuota yleisölle ja että on tällä tavalla, totta kai nyt on hieno päivä, niin mikäs tässä varmaan olla katsomassakaan.